No niin, se olisi sitten taas. No ei nyt ihan aamua, että kello tulee kohta 1. Ja tässä olisi pieni, tämmönen pieni aamupala tai jotain, että meillä olisi... Eli nää on hyviä. Pirkka ohukaiset. Ei kun porkkana ohukaiset ja pirkan... Nää on porkkana. Nää on porkkana ohukaiset. Mä oon kautta kun noin sulaa suussa, kun porkkana ohukaisia vedetään. Nää on erittäin hyviä. Sitten siinä on vähän, katsotaan. Yksi makkara ja sitten tätä vielä tätä joulun perunalootaa vielä. Vähän kuin perunamuusia vedettäisiin naamariin, niin kyllä tällä taas pärjäillään tässä. Herkkua naamari ja vähän kinkkua siitä vielä, niin saadaan kinkutkin syötyä sitten, että joulu on ohi sitten enää. Tänään voi laudeskella, että 3 yötä uuteen vuoteen on. Laskin itse aivan eilen. Kun katsoin kalenteriin, ei voi lasketa, kun näin silmät tonttu, sen tonttut on mennyt jo ja nyt on enää 3 yötä uuteen vuoteen. Joo, ei tässä sen kummempaa. Mä rupeen tästä tota... Kohta maisteleen, sain tällaisen pääkallonkin. Rupeen kohta sitten maistelemaan sitä. Sitten tota, hyvää safkaa tässä ja nauttimaan tästä sunnuntaista, tämmönen leposunnunta, että niinhän tässä, onko se nyt jossakin se sanotaan, missä, mä en tiedä missä sanotaan, että muista pyhittää lepopäiväsi vai miten se onkaan, mutta ei ruveta siitä paasaan enempää. Joo. Ja sitten tossa mä, oliko se missä Iltalehdessä vai mistä mä sen lukasin, että uudeksi vuodeksi voi tulla räntäkelejää. Lumet lähtee ja sulaa on niin perkeleesti, mutta ei siihenkään, en ota siihenkään kantaa, että tällaista. Joo, kyllä se tästä lähtee tää sunnuntai pikkusen käynti ja katsotaan, mitä sunnuntaina voisi tässä touhuilla sitten ja tämmöstä. Niin ei tässä sen kummempaa. Kohta hyvää safkaa naamariin, nauttiin sunnuntaipäivästä oikein riemukkaasti ja... Joo, ei mulla sen kummempaa. Hyvää sunnuntaita kaikille ja... Pitäkää lippu korkealla ja tommosta, että onkohan täällä joku liputuspäivä ja tälläin näin, mutta ei siitä sen enempää näihin kuvia. Tunnelmiin täältä. Tähän kohta herkkua naamariin.